No niin, tervetuloa Credo-luentoon taas. Ja tänään meillä on aihe, joka on En minä maailman puolesta rukoile. Kaikki nämä aiheet, mitkä meillä on ollut, on niin sanottuja vaikeita raamatun kohtia, joita on täytynyt paljon tutkia ja mitä ne loppupelissä sitten tarkoittaa. Mutta tämä raamatun kohta on ehkä sellainen viimeinen paikka, mistä olettaisi, että siitä löytyy vaikeutta, kun se on Jeesuksen rukous. Siitähän se on otettu. Ensinnäkin tämä on siis Jeesuksen rukous viimeisestä puheesta, jonka Jeesus pitää opetuslapsille. Ja se tapahtuu ylähuoneessa, jossa he myöskin nauttivat silloin viimeisen ehtoollisen. Mutta sitä ennen siellä on pitkä opetus, jonka Jeesus siellä ennen ehtoollisen nauttimista piti sellaisen hyvinkin pitkän 3 tai 4 oikeastaan luvun mittainen opetus. Ja ne on tietysti tärkeimmät asiat, jotka Jeesus oikeasti niin halusi opetuslapsilleen jättää. Ja ne on niin tärkeät asiat, että ne oikeastaan jokaisen kristityn pitäisi opetella ulkoa. Mutta täytyy myöntää, että en minäkään niitä ole kyllä ulkoa opetellut, että muutamia jakeita vaan on sieltä opetellut sitten ulkoa, että asia sanotaan pysyy niin kuin mielessä, missä mikäkin asia on. Mutta vähin mitä me voimme tehdä, niin tutkia huolellisesti tämä kohta, raamatun kohta ja mikä se perintö on, jonka Jeesus on meille halunnut siinä jättää. Nämä on siis Johanneksen evankeliumin 13-17 luvut. Eli tässä se Jeesuksen tärkein perintö meille on. Jeesuksen tämä puhe loppuu siis rukoukseen, jota sanotaan ylipapin rukoukseksi. Hebrealaiskirjeessä kerrotaan, että Jeesus on meille ylipappi. Sanotaan näin, että Hebrealaiskirje 6.20, jonne Jeesus edellä juoksijana, siis kaikkein pyhimpään. Tämä viittaa siis kaikkein pyhimpään, jonne Jeesus edellä juoksijana meidän puolestamme on mennyt, tultuaan ylimmäiseksi papiksi Melkisedeksen järjestyksen mukaan iankaikkisesti. Ja toinen kohta, mikä tähän viittaa, tähän myöskin rukoukseen, on Roomalaiskirje 8.34, kun sanotaan, että Kristus Jeesus on se, joka on kuollut, onpa vielä herätettykin, ja hän on Jumalan oikealla puolella, ja hän myös rukoilee meidän edestämme. Tämä tarkoittaa sitä, että Melkisedek oli Jerusalemin kuningas, mutta hän oli myöskin pappi. Ja kun Jeesus on Melkisedeksen mukaan kuningas ja pappi, tai Melkisedeksen järjestyksen mukaan, niin hän on kuningas ja pappi. Ja kuninkaana hän istuu siis isän oikealla puolella valtaistuimellaan ja ylimmäisenä pappina hän aina rukoilee meidän puolesta. Mitä hän sitten rukoilee? No ainakin me tiedetään, että hän rukoilee sitä, minkä rukoukseen hän on Johanneksen evankeliumin 17. luvussa mainittu, niin sen rukouksen ainakin. Ja kun Jeesus rukoilee, niin sellainen oletusarvo minulla ainakin on, että hän saa 100% vastauksia. Mä en oikein voisi ymmärtää, jos ei hänen rukouksiinsa vastattaisi täydellisesti. Vai onko mahdollista, että Jeesuksen rukouksiin ei vastata? Jätän sen mietittäväksi. Mutta mikä sitten on se vaikea kohta, jonka tähden täällä olemme istumassa, niin
Se on tästä Johanneksen evankeliumin 17. luvun 9. jakeesta, kun Jeesus sanoi, että minä rukoilen heidän edestänsä. Tarkoittaa nyt opetuslapsia ja myös meitä. Mutta sitten hän jatkaa, en minä maailman edestä rukoile, vaan niiden edestä, jotka sinä, Isä, olet minulle antanut, koska he ovat sinun. Miksi näin? Miksi hän ei rukoile maailman edestä? Sanohan Raamattu ensimmäisessä Timoteuksen kirjeessä, että Jumala tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Mutta luetaan nyt tämä Jeesuksen rukous huolellisesti. Käydään se läpi. Se on vähän pitkä pätkä, mutta ehkä meillä riittää sen verran kärsivällisyyttä. Tutkitaan se huolellisesti kaikki, mitä siinä on sanottu. Se kuuluu näin. Tämän Jeesus puhui ja nosti silmänsä taivasta kohti ja sanoi, Isä, hetki on tullut, kirkasta poikasi, että poikasi kirkastaisi sinut. Koska sinä olet antanut hänen valtaansa kaiken lihan, että hän antaisi iankaikkisen elämän kaikille, jotka sinä olet hänelle antanut. Mutta tämä on iankaikkinen elämä, että he tuntevat sinut, joka yksin olet totinen Jumala, ja hänet, jonka sinä olet lähettänyt, Jeesuksen Kristuksen. Minä olen kirkastanut sinut maan päällä. Minä olen täyttänyt sen työn, jonka sinä annoit minun tehtäväkseni. Ja nyt, Isä, kirkasta sinä minut tykönäsi sillä kirkkaudella, joka minulla oli sinun tykönäsi ennen kuin maailmaa olikaan. Minä olen ilmoittanut sinun nimesi ihmisille, jotka sinä annoit minulle maailmasta. He olivat sinun ja sinä annoit heidät minulle. He ovat ottaneet sinun sanastasi vaarin. Nyt he tietävät, että kaikki, minkä olet minulle antanut, on sinulta. Sillä ne sanat, jotka sinä minulle annoit, minä olen antanut heille, ja he ovat ottaneet ne vastaan. Ja tietävät totisesti minun lähteneen sinun tyköäsi, ja uskovat, että sinä olet minut lähettänyt. Minä rukoilen nyt heidän edestänsä. En minä maailman edestä rukoile, vaan niiden edestä, jotka sinä olet minulle antanut, koska he ovat sinun. Ja kaikki minun omani ovat sinun, ja sinun omasi ovat minun. Ja minä olen kirkastettu heissä. Minä en enää ole maailmassa, mutta he ovat maailmassa, ja minä tulen sinun tykösi. Pyhä Isä, varjele heidät nimessäsi, jonka sinä olet minulle antanut, että he olisivat yhtä niin kuin mekin. Kun minä olin heidän kanssaan, varjelin minä heidät sinun nimessäsi, koska sinä olet minulle jonka sinä olet minulle antanut, ja suojelin heitä, eikä heistä joutunut kadotukseksi kuin yksikään muu kuin se kadotuksen lapsi, että kirjoitus kävisi toteen. Mutta nyt minä tulen sinun tykösi, puhun tätä maailmassa, että heillä olisi minun iloni täydellisenä heissä itsessään. Ja minä olen antanut heille sinun sanasi, ja maailma vihaa heitä, koska he eivät ole maailmasta niin kuin en minäkään maailmasta ole.
En minä rukoile, että ottaisit heidät pois maailmasta, vaan että sinä varjelisit heidät pahasta. He eivät ole maailmasta niin kuin en minäkään maailmasta ole. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Niin kuin sinä olet lähettänyt minut maailmaan, niin olen minäkin lähettänyt heidät maailmaan. Ja minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että hekin olisivat pyhitetyt totuudessa. Mutta en minä rukoile ainoastaan näiden edestä, vaan myös niiden edestä, jotka heidän sanansa kautta uskovat minuun. Että he kaikki olisivat yhtä, niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa, että hekin meissä olisivat, niin että maailma uskoisi, että sinä olet minut lähettänyt. Ja sen kirkkauden, jonka sinä minulle annoit, minä olen antanut heille, että he olisivat yhtä niin kuin me olemme yhtä. Minä heissä, sinä minussa, että hekin olisivat täydellisesti yhtä, niin että maailma ymmärtäisi, että sinä olet minut lähettänyt ja rakastanut heitä, niin kuin sinä olet minua rakastanut. Isä, minä tahdon, että missä minä olen, siellä nekin, jotka sinä olet minulle antanut, olisivat minun kanssani. Että he näkisivät minun kirkkauteni, jonka sinä olet minulle antanut, koska olet rakastanut minua jo ennen maailman perustamusta. Vanhurskas Isä, maailma ei ole sinua tuntenut, mutta minä tunnen sinut ja nämä ovat tulleet tuntemaan, että sinä olet minut lähettänyt. Ja minä olen tehnyt sinun nimesi heille tunnetuksi ja teen vastakin, että se rakkaus, jolla sinä olet minua rakastanut, olisi heissä ja minä olisin heissä. Haluan vielä toistaa tuon ajatuksen, että mä uskon, että Jeesus saa aina vastauksen rukoukseensa, jos hän jotain anoo Isältä. Eli kukaan niistä, jonka Isä Jeesukselle on antanut, ei voi menettää pelastusta eikä joutua kadotukseen. Jos niin kävisi, Jeesuksen rukous olisi turha. Ei voi käydä niin. Jeesus ei rukoile koko maailman ihmisten puolesta. Mutta miksi? Miksi hän ei rukoile kaikkien ihmisten puolesta? Se on siksi, että hän ei voi silloin saada rukousvastausta. Hän tietää, ettei hän saisi rukousvastausta. Koska Raamattu selvästi sanoo, että kaikki maailman ihmiset ei pelastu. Ja vain ne pelastuu, jotka Isä on Jeesukselle antanut. Miksi Timoteuksen kirjeessä meitä sitten kehotetaan rukoilemaan kaikkien ihmisten puolesta? Meitä siis. Minä kehotan siis ennen kaikkea anomaan ja rukoilemaan ja pitämään esirukouksia ja kiittämään kaikkien ihmisten puolesta. Ja vielä näinkin, sillä se on hyvä ja otollista Jumalalle, meidän vapahtajallemme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Onko Jeesus kuollut kaikkien puolesta vai vain niiden, jotka pelastuu? No korintolaiskirjeestä. Ja hän on kuollut kaikkien edestä. Että ne, jotka elävät, eivät enää eläisi itselleen, vaan hänelle, joka heidän edestään on kuollut ja ylösnoussut. Onko kaikkien ihmisten synnit sovitettu?
No on. Hän on meidän syntiemme sovitus, eikä ainoastaan meidän, vaan koko maailman syntien sovitus. Siis meitä kehotetaan rukoilemaan kaikkien ihmisten puolesta, joiden synnit on sovitettu. Kaikki ennen tehdyt, tänään tehdyt ja kaikki tulevaisuudessakin tehdyt on jo etukäteen. Kaikki on sovitettu. Ja Jeesus tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuu. Missä nyt on sitten vika? Jossain on. Jos Jumala tahtoo jotain, niin eikö se silloin tapahdu? Miksi Jumalan tahto ei tapahdu? Eikö se aina pitäisi olla niin, että kun Jumala tahtoo jotain, niin kyllä se varmasti pitää tapahtua. Mikä sitten oli tämä Jumalan tarkoitus, että hän lähetti Kristuksen maailmaan oman poikansa? Eli itse Jumala tuli maailmaan ja kuoli ristillä. Aikoiko siis Jumala ikuisuudesta lähtien pelastaa kaikki? Ja jos näin olisi ollut, niin mitä se tarkoittaisi? Silloin tietysti kaikki pelastuisivat. Muuten Jumalan tarkoitus ja aikomus olisi jäänyt turhaksi. Jos Jumalan tarkoitus oli pelastaa koko maailma, niin se tarkoittaisi nyt sitten sitä, että Jumalan suunnitelma olisi täysin epäonnistunut. Se on mielenkiintoinen ajatus. Jos Jumala jotain suunnittelee ja tekee, niin onko siinä mahdollisuus, että se voi jopa epäonnistuakin? No meillä on sellainen teologia, kyllä, kutsutaan universalismiksi. Tällaista teologiaa, joka opettaa, että lopulta kaikki ihmiset pelastuu ja heidän pelastuksensa perusta on Jeesuksen täydellinen työ, syntien sovitus. Ja Jeesus ristillä sovitti kaikkien ihmisten synnit. Ja se tarkoittaa sitä, että synti ei ole enää minkään pelastuksen esteenä, koska ne on sovitettu. Ja sen tähden ei enää kukaan voi joutua kadotukseen. Tämän teologian kannattajia on aika paljon meidänkin kirkossa. Niillä on aika suuri äänikin välillä. Mä kyllä toivoisin, että ne olisi oikeassa, mutta minusta kyllä Raamatun sanoma vaikuttaa siltä, että eivät ole oikeassa. Raamattu ei mielestäni tue sitä teologiaa. Eli meidän pitää etsiä paljon parempaa ymmärrystä. Kun Jumalalla on siis joku suunnitelma ja tarkoitus, niin ei se epäonnistu. Hän toteuttaa sen, minkä hän aikoo toteuttaa. Ja tämän on pakko olla totta hänen pelastussuunnitelmassaankin. Jos se päättyy siihen, että joku joutuu helvettiin, että kaikki eivät pelastu, niin se voi tarkoittaa vain sitä, että Jumalan tarkoitus ei koskaan ollut pelastaa kaikkia. Hänen tarkoituksena oli pelastaa joitain ihmisiä tässä maailmassa, mutta ei kaikkia. Muuten hän olisi epäonnistunut. Me tullaan tässä nyt sellaiseen Raamatun kohtaan, mistä sitten on tämä teologinen kiistely ollut jo vuosisatoja. Sen nimi on valinta. Ihmisen pelastuminen ja uskoontulo näyttää olevan Jumalan suvereeni valinta. Hän valitsee, kenet tahtoo. Me emme voi tietää, miksi. Ja toinen, mikä tähän Jeesuksen rukoukseenkin liittyy, niin on tämä valittujen ehdoton
pelastusvarmuus. Luen vielä tämän tärkeän kohdan tästä rukouksesta. Minä olen ilmoittanut sinun nimesi ihmisille, jotka sinä annoit minulle maailmasta. He olivat sinun ja sinä annoit heidät minulle, ja he ovat ottaneet sinun sanastasi vaarin. Mutta minä en rukoile ainoastaan näiden edestä, vaan myös niiden edestä, jotka heidän sanansa kautta uskovat minuun. Ja Isä, minä tahdon, että missä minä olen, siellä nekin, jotka sinä olet minulle antanut, olisivat minun kanssani. Siis tämäkin rukouksen kohta varmasti on kuultu. Ja tätä tarkoittaa se ehdoton pelastusvarmuus. Eli sellainen ihminen, joka on Kristuksessa, jonka Isä on hänelle antanut, ei voi missään tapauksessa koskaan joutua kadotukseen, koska hän on Jumalan käsissä. Eli nyt ollaan täällä vaikeaan paikkaan. Kirkkohistoria on tästä asiasta kiistely, ainakin protestanttinen teologia uskonpuhdistuksesta lähtien. Ihmettelyä ja kiistaa on herättänyt siis tämä kysymys, valitseeko Jumala jotkut ihmiset pelastukseen, ja ne, joita ei valita, ovat siis kadotettuja. Taikka sitten, jos käännetään tämä vielä vähän niin kuin kummallisesti päin, onko siis toiset ihmiset valittu kadotukseen alun pitäenkin? No niinhän ei voi tietenkään olla. Vai voisiko olla? Jumalan suvereeni valinta on oikeastaan hyvin vaikea ymmärtää ja melkein vielä vaikeampi hyväksyä, vaikka se on aivan selvästi sanottu. Siinä ei ole mitään epäselvyyttä tuossa tekstissä. Raamattu myös näyttää sanovan, että meillä itsellämme ei ole mitään osuutta pelastukseemme, vaan valinta perustuu täydellisesti Jumalan armoon. Roomalaiskirja 9:18 sanoo näin, että niin hän on siis armollinen, kenelle tahtoo, ja pahduttaa, kenet tahtoo. Joskus on vaikea niellä, mutta näin Raamattu kirjoittaa. Mutta jos katsotaan vielä näitä jakeita, mitä Raamattu kirjoittaa. Johannes 15:16. Te ette valinneet minua. Minä valitsin teidät ja asetin teidät, että te menisitte ja kantaisitte hedelmää ja että teidän hedelmänne pysyisi. Sillä niin kuin Isä herättää kuolleita ja tekee eläväksi, niin myös poika tekee eläväksi, ketä hän tahtoo. Tai niin kuin ennen maailman perustamista hänessä oli hän ennen maailman perusta oli hänessä, siis Kristuksessa valinnut meidät olemaan pyhät ja nuhteettomat hänen edessään rakkaudessa. Voi olla, että tässä tarkoittaa, ei meitä nimeltä mainiten, mutta valitut Kristuksessa. Eli hän oli ennen maailman perustamista jo Kristukseen valinnut, ketkä ovat Kristuksessa. Joskus tulee kyllä mieleen, että ehkä jopa nimeltä mainittu, mutta en ota siihen nyt vahvaa kantaa. Efesolaiskirja 2:5, hän on tehnyt meidät, jotka olimme kuolleet rikoksiimme, eläviksi Kristuksen kanssa. Armosta te olette pelastetut. Ja tässä tulee tämä, että me siis olemme hengellisesti kuolleet. Kun kuolleille yrittää puhua jotain, niin kokemukseni on, että se on aika toivoton asia. Olin äitini kuolinvuoteen ääressä ja sillä hetkellä, kun hän kuoli,
niin yritin puhua hänelle, ei tullut vastausta. Kysyin häneltä, oletko perillä? Ei hän vastannut siihen yhtään mitään. Se on jotenkin toivotonta kuolleen kanssa keskustella. Ja me ollaan hengellisesti kuolleita, jokainen meistä. Jos hengellisistä asioista joku yrittää puhua, niin se taitaa olla täysin toivotonta. Sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, etten itsenne kautta. Vaan se on Jumalan lahja, että tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Eli meillä ei taida olla mitään tekemistä tuon meidän pelastumisen kanssa. Sillä ne, jotka hän on edeltä tuntenut, hän on myös edeltä määrännyt poikansa kuvan kaltaiseksi, että hän olisi esikoinen monien veljien joukossa. Sillä hän on yhdellä ainoalla uhrilla ainiaksi tehnyt täydelliseksi ne, jotka pyhitetään. Siis tämä ennalta määrääminen, eli predestinaatio, se on Raamatun kiistaton sanoma. Sitä ei pysty kyllä kukaan kiistämään, ettei näin olisi, koska se on niin selkeästi sanottu. Mutta vieläkin ongelmallisemmaksi asia tulee, kun Raamattu sanoo, että meillä itsellämme eikä meidän valinnoilla ole mitään osuutta tähän Jumalan valintaprosessiin. Meitä on sivuutettu täysin. Pelastus ei ole meidän tahdon valinta. Kun ajatellaan näitä Jumalan valitsemia ihmisiä, niin kuin Abraham, Mooses, Daavid tai Johannes Kastaja, jo äidin kohdusta valittuna, ja Jaakob ja Eesau, jo äidin kohdista valittuna, niin ymmärtää hirveän hyvin, että ei meillä ole mitään sanomista Jumalan valintaan. Kyllä se niin on. Niin kuin Jeremias 1.5 sanoi, jo ennen kuin minä valmistin sinut äidin kohdussa, minä sinut tunsin. Mutta entä jos joku sanoo, tai joku tahtoo ottaa Jeesuksen elämäänsä, niin eikö hän silloin pelastu? Kuka tahansa. Jos mä tahdon ottaa Jeesuksen elämään, niin eikö mä sitten varmasti pelastu? Tullaan kysymykseen tähän vapaa tahto. Onko sellaista vapaata tahtoa? Tästähän nimittäin Luther on paljon kirjoittanut. Luther sanoi näin, että ihminen voi tehdä vapaita valintoja ennen eettistä ratkaisuja tai vapaita valintoja ja eettisiä ratkaisuja. Hän voi vapaasti harjoittaa ihmissuhteita, ammattia, tieteitä ja taiteita. Hän voi tehdä vapaasti politiikkaa. Mutta ihminen ei ole vapaa niiden realiteettien suhteen, jotka ovat hänen itsensä yläpuolella, hänen kontrollinsa ulottumattomissa. Hän on epäuskon, itserakkauden, ylpeyden, saatanan ylivoimaisen voiman orjuuttama siinä määrin, ettei hän kykene muuttamaan perinnäistä suuntautumistaan Jumalasta poispäin. Ihminen siis ei voi omalla tahdon ratkaisullaan lakata olemasta syntinen eikä liittää itseään Jumalan armoon. Näin Luther. Lainaan Miikka Ruokasen kirjaa. Hän on kirjoittanut tästä Lutherin. Hän on kirjoittanut kirjan, miksi toiset uskoo, toiset ei. Hän kirjoittaa näin, että ihminen on siinä määrin epäuskon ja itserakkauden orjuuttama, ettei hän edes tiedä olevansa synnin vanki, eikä voi edes toivoa vapautumistaan, ellei Jumalan pyhä henki ensin kosketa hänen sisintään. Koska kaikki tapahtuu yksin armosta, sola gratia, pelastus on varmaa.
kristitty saa olla huoleton, vapaa, opettaa. Ja näin sanoo Luther. Hän hylkää keskiajan katolisen opetuksen, jossa armo ja ihmisen oma toiminta sekoittuivat. Tällainen johti epävarmuuden ruttoon, joka saastutti evankeliumin. Ihminen ei koskaan voinut olla varma, oliko hän tehnyt oman osuutensa oikein ja riittävästi. Luther kritisoi Rooman kirkon pelastuskäsitystä tällä tavalla. Ja lopulta Luther sanoi näin, että Jumala on ottanut pelastukseni oman ratkaisuni ulkopuolelle, pidättänyt sen oman ratkaisunsa varaan. Tällainen kristityn vapaus antaa Jumalan olla Jumala. Kaikki on hänen varassaan eikä riipu ihmisen omista sielun kyvyistä katua, tunnustaa, kääntyä, uskoa ja luottaa, rakastaa tai olla kuuliainen. Eli tämä nyt tarkoittanee sitä, että jos joku tahtoo lähteä seuraamaan Jeesusta, niin Pyhä Henki on sen jo vaikuttanut ja hän on tullut Pyhästä Hengestä osalliseksi. Ja se on täysin Jumalan teko silloin. No, tästä nyt ei oikein päästä pidemmälle. Siinä on paradoksi, jota me ei ehkä pystytä loogisesti koskaan täysin ratkaisemaankaan enkä ymmärtämään. Varsinkin kun luetaan taas sitten tuo Johanneksen kirja evankeliumin 3, 16 ja 17. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Sillä ei Jumala lähettänyt poikansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi ja kaikki tulisivat tuntemaan totuuden. Ja kuitenkin taas Isä Jumala antaa Jeesukselle valittuja, jotka saavat tulla tuntemaan totuuden. Ja Jeesus rukoilee heidän puolestaan, että he saavat nähdä hänet kirkkaudessaan. Tämä on Jumalan suunnitelma. Näin hän on tämän asian ratkaissut. Jeesuksen sovitustyö ei jää turhaksi. Jeesus saa seurakunnan, Jeesus saa ruumiin, jossa hän asuu, joka samaistuu Jumalaan ja on yhtä Jeesuksen ja Isän kanssa. Me ollaan se ruumis. Me ollaan se Kristuksen ruumis. Ja me olemme yhtä Jumalan kanssa ja samaistumme Isään, Jumalaan ja Jeesuksen Kristukseen. Nimittäin jos Isä ei valitsisi ja herättäisi hengellisesti kuolleita, niin Jeesuksen koko sovitustyö olisi mennyt hukkaan. Nimittäin kukaan ei tulisi hänen luokseen. Ei yksikään tästä maailmasta tulisi hänen luokseen. Hän olisi turhaan mennyt ristille, hän olisi turhaan sovittanut synnit, koska meissä ei ole kapasiteettia niin paljon, että tultaisiin hänen luokseen. Se olisi jäänyt turhaksi. Mutta kun Isä ottaa siitä vastuun, hän vetää ihmisiä, antaa ne Jeesukselle, niin hänen työnsä onnistuu. Ja Jeesus saa ruumiin, seurakunnan. Miten voisikaan täysin turmeltunut, saatanan tahtoa toteuttava tulla Jumalan luo? Eihän se voi. Kukaan meistä ei tullut Jumalan luo, jos Isä ei olisi meitä vetänyt. Me emme oltaisi tultu Pyhästä Hengestä osalliseksi. Emme olisi saanut maistaa Jumalan hyvää sanaa, enkä tulevan maailman ajan voimia. Vain Jumala herättää hengellisesti kuolleita. Jumala yksin tietää, miksi hän on meille armonsa antanut. Juudas ei ollut valittu.
Juudas sai nähdä kaiken, mitä Jeesus teki, kulki hänen kanssaan kaiken ajan aikaa, näki kaiken, mitä muutkin opetuslapset, mutta silti se ei Juudaan vaikuttanut mitenkään, vaan hän jäi epäuskoon. Eli tarkoittaa, että vaikka hän sai olla Jeesuksen seurassa, niin hän ei voinut uskoa, vaan hän jäi siihen tilaan, koska Jumala, Isä ei vetänyt häntä, ei antanut Juudaa Jeesukselle. Mutta näin oli tarkoitus. Se on valtava siunaus niin kuin tajuta ja ymmärtää, että meillä kaikilla, meillä on tämä usko ja se on lahja Jumalalta. Ja meidän pelastuminen on tämän uskon kautta, joka meille, Jumala on suuressa armossaan meille antanut ja antanut taas meidät hänen pojalleen. Ja taas Jumala ei anna kenenkään siepata meitä hänen poikansa käsistä tai hänen käsistään. Meillä on pappi Jeesus, joka on astunut sisään kaikkein pyhimpään, joka on saanut aikaan sovituksen ja pirskottanut oman verensä armoistuimelle, liiton armoistuimelle. Ylipappi, joka on uhrannut itsensä Isälle meidän puolesta, että me ei koskaan jouduttaisi kadotukseen. Jeesus tuli pelastamaan kansansa ja hän suoritti tehtävänsä. Hän teki sen täydellisesti, tehokkaasti kaikille, jotka Isä oli hänelle antanut. Ja Jumalan tarkoitukset eivät epäonnistu. Hänen suunnitelmansa oli täydellinen ja toimii. Ehkä sinua huolestuttaa, että kaikkea ei ole valittu. Minuakin aina välillä huolestuttaa. Mutta me emme tiedä, kuka. Siksi me julistamme evankeliumia. Jumala käyttää meitä apunaan, kun hän antaa valittujensa tulla Pyhän Hengen johtamaksi Jeesukselle. Pyhä Henki saattaa juuri meidän kautta vaikuttaa niin, että ihminen löytää tai kuulee kutsunsa tulla valituksi. Jeesus ei rukoile maailman puolesta, koska hän ei voi saada silloin rukousvastausta. Mutta me rukoilemme, että kaikki valitut maailmasta löytyy ja ne pääsee osalliseksi Kristuksen sovitustyöstä. Ja meidänkin rukous varmasti kuullaan. Minä kehotan siis ennen kaikkea anomaan ja rukoilemaan ja pitämään esirukouksia ja kiittämään kaikkien ihmisten puolesta, sillä se on hyvää ja otollista Jumalalle meidän vapahtajallemme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Jos Jumala siis tahtoo kaikkien pelastusta, niin missä on vika? Ei me tiedetä. Emme voi tietää. Vaikka on varma, että Jumalan suvereeni tahto tapahtuu aivan varmasti, niin Jumalan moraalinen tahto ei välttämättä tapahdu. Ehkäpä Jumala jo ennalta tuntee meidät, meidän sydämemme tilan, ja se olisi se perusta valinnalle. Ehkä hän tietää, mitä maaperää me olemme, ja se ehkä tuottaa kasvun. Mutta ei me voida tietää tässä elämässä. Me voidaan vain kiittää, mutta kaikki valinnan perusteet on meille täydellinen mysteeri. Vain Jumala sen voi tietää, eikä meidän edes kuulu tietää, mikä se on. Mutta meidän pitää olla samaa mieltä ainakin siitä, että jos Jumala olisi ikuisuudesta lähtien päättänyt, että koko ihmiskunta pelastuisi, niin silloin koko ihmiskunta pelastuisi. Ei epäilystäkään. Sillä hänellä on varmasti valta
ja valtuudet pelastaa koko maailma, jos hän niin olisi halunnut tehdä. Mutta se ei ollut hänen suunnitelmansa. Hänen halunsa pelastaa jotkut osoittaa siten hänen laupeuttaan ja armoaan, ja ohittaa toiset osoittaa hänen oikeudenmukaisuuttaan ja pyhyyttään. Molemmissa tapauksissa Jumalan kirkkaus tulee ilmi ja hänen pyhyytensä ja suuruutensa on vahvistettu niin, että Jumala näyttää ristillä sekä oikeudenmukaisuuttaan että armoaan. Molempia. Ne, jotka hän aikoi pelastaa, hän pelastaa. Ja se on meidän riemu. Me saamme sen riemun omistaa ja pitää itsellä.